Olen Risto, säästeliäs mies, joka tekee kaiken aina omaksi edukseen. Se näkyy elämässäni monella tavalla. Sanomalehteni haen kätevästi naapurin laatikosta. Instagramia ja muuta sosiaalista mediaa seuraan kätevästi kaverin puhelimesta. Juomani pullotan kätevästi kierrätyspisteeltä saamiini pulloihin. Morjesta! Moro. Mä tulin syömään. Niin mä tulin syömään. Uutiset ja muut TV-ohjelmat seuraan kätevästi naapureiden ikkunasta. Kotona säästän kätevästi sähköä käyttämällä kynttilöitä. Säästän rahaa kätevästi polttamalla laskuni. Pidätyksen ja vankilatuomion ajattelen positiivisesti hyvän ruoan puolesta. Jos innostuit säästämisestä, käy katsomassa Riston tuoreimmat vinkit säästämisestä osoitteessa ristosaastaa.fi. Onko sinulla hyviä säästövinkkejä? Lähetä ne Ristolle sähköpostiin osoitteeseen ristonsaasto@gmail.com. Parhaat vinkit palkitaan Riston säästökalenterilla. Toivotan sinulle hyvää päivänjatkoa ja säästeliästä elämää. Terveisin Risto.